Aa, tervetuloa magian maailmaan. Täällä mä teen semmosia temppuja, jotka te tuutte oppimaan. Apunani mulla on täällä Konsta. Terve. Ai niin, ja tietysti Doris. Olet nyt päävalikossa. Klikkaa hiirellä, niin kuutio liikkuu haluamasi suuntaan. Tervetuloa korttitemppujen maailmaan. Nyt tehdään rahatemppuja. Täällä opit temppuja sekalaisilla välineillä, muun muassa liinoilla, naruilla ja laseilla. Oikealta opit salaisuuden, mutta mitä tapahtuu vasemmalla? Tietokone oppii lukemaan ajatuksiasi. No nyt tehdään muutamia korttiharjoituksia. Ensiksi tulee yhden käden nosto. Tehdään samat kahdella kädellä. Ja nyt miten se toimii. Eli kattokaa tarkasti. Ensiksi ottaa ton alimman puoliskon, nostaa sen etusormella vähän ylemmäs ja laittaa ylimmän alimman paikalle. Tämä juttu pitää harjoitella niin nopeasti, että sen pystyy tehdä 60 kertaa minuutissa. Silloin voi päästä johonkin taikuriseuroihin jäseneksi. Toinen on aika makea sekoitus, joka on perhonen. Se näyttää tältä. Ja vielä nopeammin. Miten se toimii on yksinkertainen, kattokaa tarkasti. Ensiksi ottaa toisen puoliskon toiseen käteen, tiputtaa molemmista puoliskoista vielä puolet tuohon keskelle, nostaa sen pikkurillillä ylös ja laittaa koko pinkan kasaan. Ja se on perhossekoitus. Ajattele jotain näistä korteista. Klikkaa hiirellä sitä riviä, jossa korttisi on. Millä rivillä korttisi nyt on? Entä nytten? Tämä oli valitsemasi kortti. Ajattele jotain näistä korteista. Näet ruudulla 6 taulua. Ne ovat taikatauluja ja kuten näet, numeroissa on säteilyä. Ajattele jotain lukua 1 ja 60 välillä. Älä sano sitä ääneen, etten kuulisi sitä. Paina K-kirjainta, jos ajattelemasi luku on näyttämälläni taululla. Paina E-kirjainta, ellei se ole siellä. Ajattelemasi luku on...
Kuvittele, että sinulla on korttipakka kädessäsi. Sekoita se ajatuksissasi ja nosta sieltä nyt yksi kortti. Paina tarkkaan mieleesi, minkä kortin nostit. Seuraavaksi pyydän sinua tekemään pienen laskutehtävän. Siinä käytetään korttien numeroarvoja. Voit laskea paperilla, jos haluat, mutta älä näytä minulle. Kerro ensin kahdella ajattelemasi kortin numeroarvo. Lisää tuloon 3. Kerro tulos nyt 5. Nyt olet tehnyt laskutehtävän. Katso, että olet laskenut oikein. Pidä tarkkaan mielessäsi laskutehtävän tulos. Mutta lisää siihen vielä yksi luku. Jos ajattelemasi kortti oli ruutu, lisää 1. Jos oli risti, lisää 2. Jos oli hertta, lisää 3. Ja patakortti, lisää 4. Kirjoita 9 tauluun. Tämä oli valitsemasi kortti. Nyt kokeile tietokoneesi telepaattisia kykyjä. Valitse pakasta SCAT-kortit. SCAT-pakkahan on kaikki kortit S-stä 7, siis yhteensä 32 korttia. Ota nyt tällainen pakka käteesi. Pidä pakkaa kädessäsi kuvapuoli alaspäin. Laita nyt ensimmäinen kortti pöydälle vasemmalle puolellesi kuvapuoli alaspäin. Seuraava kortti laita oikealle puolellesi kuvapuoli alaspäin. Kolmas kortti vasemmalle ensimmäisen kortin päälle kuvapuoli alaspäin. Neljäs oikeanpuoleisen kortin päälle ja 5. vasemmanpuoleisen. Jatka nosta nyt vasemmanpuoleisesta pinkasta niin suuri osa kuin haluat. Katso, mikä nostamasi pinkan alin kortti on. Paina se visusti mieleesi. Laita nostamasi pinkka oikeanpuoleisen pinon päälle. Laita jäljelleen pinkkakin vielä oikeanpuoleisen päälle. Nyt seuraa hieman kärsivällisyyttä vaativa vaihe. Ota korttipinkka käteesi ja käännä se kuvapuoli ylöspäin. Kerro minulle, mitä kortteja pakassa on. Aloita ensimmäisestä ja jatka siitä eteenpäin. Paina hiirellä samaa korttia näytöllä kuin minkä löydät pakastasi. Tähän temppuun tarvitset 3 noppaa, ravistele niitä kädessäsi ja heitä ne pöydälle. Ota jonkun siluku, kerro se 2, lisää siihen 5, kerro summa 5. Lisää lukuun toisen nopan silmäluku, lisää summaan 10, kerro se 10. Lisää tulokseen 3. nopan silmäluku. Kirjoita 9 tauluun. Valitse pakasta SCAT-kortit. Ota pakka ja sekoita se kunnolla. Ota pakasta kortti ja paina sen arvo mieleesi. Pane pakka pöydälle ja aseta valittu kortti sen päälle. Tunnette nyt päällimmäisen kortin arvon, minä taas en tiedä mitään. Viekää kortin päältä nyt valitsemanne kortin lukuarvoa vastaavaan määrä pakan alle yksitellen. Nyt seuraa hieman kärsivällisyyttä vaativa vaihe. Ota korttipinkka käteesi ja käännä se kuvapuoli ylöspäin. Nyt otat päältä kortin päältä ja kerrot sen minulle painamalla vastaavaa korttia ruudulla, kunnes sanon riittää.
Riittää. Tämä oli valitsemasi kortti. Valitse pakasta SCAT-kortit. Ota. Nyt laita käsi hiirelle ja klikkaa jonkun näistä laseista, missä on erivärisiä helmiä kohdalla. Eli laitetaan siniset pois ja tehdään temppu punaisella ja keltaisella. Nyt sekoitetaan helmet, eli laitetaan keltaiset punaisten sekaan. Ja sekoitetaan helmiä. Sekoitetaan vielä selänkin takana. Ja ihme on tapahtunut. Helmet on omissa mukeissa.